Terve taas kaikille. Täällä on taas Alex on. Tällä kertaa teen sellaisen videon kuin, että mä katson minun kommenttejani ja kerron teille, tai no, siis puhun teille niistä. Ei ole siis kaikissa videoissa kommentteja, mutta osassa. Tässä. Mun muistaakseni. Ei selityksiä. Se on parempi, että ei kerro. Oota. Laitan ton videon pois. Et ei kerro ja älä tee YouTube-kanavalle mitään selitysvideoita. Mä en nyt jaksa lukea noita toisia tosta. Mä en luen niitä, mutta tehdään esim. Tee lisää näitä. Nää on hyviä joku. Sitten mä laitoin joo. Ja sitten on se video. Pälä. No toi laittaa jotain. En viitti. No mitä helve. En viitti sanoa kokonaan, mutta kyllä te tajutte. Sä oikein teet. Mitä helve oikein sä teet. Mä laitan tuolla selkäläpän videon, mutta ihan sama. Katsotaan lisää niitä kommentteja. Ja missä olisiko tuossa jotain? En oo varma. Ei oo mitään kommenttia. Varmaan tossa. Super Heroes. No niin, ja katsotaan tossa. Oottakaa, mitä ihmettä. Ihan peestä tämä video on, mikä tää järkeä. Ei tässäkään ole kommenttia. Mennäänpä katsomaan tämä Iisokki. Ihme. Noob. Eli aloittelija. Tai sitten mun mielestä. Entäs tää Paavo Riivattu? Niin kuin muistutti. Niin, mennäänpä katsomaan sitten. Mennään katsomaan toi. Vaahtokarkkivideo. En mä taju, miksi mä tein sellaisenkaan. Mä en ole noin tosissani oikeesti. No niin. Sohvaparkkour. Ihan oikeesti. Entäs tää LOL joku sellainen. No niin, mene nyt pois. Toi vaan, mitä ihmettä menit tekemään? Mä oon laittanut, etkö tajuu, mutta mitä sillä nyt väliä, mä oon vaan laittanut. Ja kiitos 4 tilaajasta, onko siinä mitään? Ei. Joku sota. Tällainen mun ja pikkuveljen sodan. Tällainen hauska. LOL-muokkaus. Onko mitä? Ei. Jalkapallokortti. Onko tässä on Blind Blasterissa mitään, minkä mä tein nyt 4 päivää sitten. Mutta tässä oli nämä kommentit tällä kertaa. Mut muistakaa laittaa tykkäys. Tai sitten, jos ette tykkännyt, niin tämä. Mutta nähdään ensi videossa. Se olisi moi moi!